Tuutsi Kari, moikka. Riku. Moi. Mä oon Riku. Mä oon Kari. Terve. Mä oon kattonut sitä teidän ohjelmaa sen jakson, kun toinen jakso oli kannabiksesta ja toinen jakso oli jostain Jeesuksesta tai Juma. Joo, uskonnosta oli joo. Eli sä oot siikannut dokumenttureista? On. Okei, ja tunnen sun parivaljakon, joka on ollut Käenpesässä, joka oli varmaan yhtä suosittu sarja kuin joku Kotikatu tai Salatut elämät. Totta, se oli ihan törkeä suosittu, mutta tiedätkö mitä? Se ei ollut mun parivaljakon tunne. Se oli sen identtinen kaksoisbroidi. Okei. Siinä on identtinen kaksoisveli ja hirveän monesti jengi sekoittaa, jos ne sanoo, että et sä tunna ollut siinä Käenpesässä. Ei, kun se oli mun broidi. Se on huvittavaa, kun ne kävelee tietysti kadulla tuolloin, niin tosi usein tulee tyyppejä moikkaa ja sitten ne ei ikinä nähnytkään niitä, koska tyypit ei tietysti tiedä, että se on kaksoisprojekti. Joo, no mut hei, sulla on hyvä maku, jos sä oot jaksanut dokumenttia kattoon. Mäkin oon kattonut teidän dokkari. Ai on, mitä totta pidit? No tottahan, se oli helvetti hyvä, niin kuin suuri osa suomalaiset varmaan kelaa. Joo. Hyvä bändihän teillä on. Mä oon kehitysvammainen ollut koko elämäni ja mä en oikein pidä siitä, mutta oon ollut, niin mites ulkomailla suhtaudutaan kehitysvammaisiin? Se riippuu tietenkin paikasta. Aika monessa paikassa on sellainen tilanne, ikävä kyllä, että kehitysvammaisia hävetään. Ja esimerkiksi jos perheessä on kehitysvammainen lapsi, niin se pidetään monesti piilossa kotona, ettei ulkopuoliset näkisi, koska ihmisiä hävettää, että heissä on jotain vikaa, vaikka eihän se ole tietenkään totta. Mutta mä luulen, että tuossa ajatukset ja asenteet muuttuu. En mä tiedä, ootko huomannut, että onko sua kohtaa asenteet muuttunut tässä vuosien mittaan? Kyllä. Eli ne voi muuttua ne asenteet? Kyllä. Niin just. Sitten siihen mäkin uskon, että pikkuhiljaa kun tieto lisääntyy, niin ihmiset ymmärtää, että asia ei ole näin, että siinä ei ole mitään häpeämistä. Kyllä, ja sen puolesta pitää taistella. Siitä mä oon ihan samaa mieltä. Joo, mulla on ollut aika pitkiä aikoja mun pepunkaa ongelmia, että mä että se niinku ensi alkoi, kun me oltiin mun bändin kaa Kosovossa, niin mun peppu tuli tosi kipeäksi sinne, piti laittaa peräpuikkoja ja myös kun se oli pää sisältä tulehtunut, niin siihen piti laittaa rasvaa ja nytten mä olin sitten tuo Haakmanin sairaalassa peppu tähystyksessä ja mulle on tehty maha tähystyskin, niin mikä on sinun pepun tarina ja miten sun peppu jaksaa tänä päivänä? Erittäin hyvä kysymys. Sori, että mä nauroin Kari siihen alkuun, mutta mua nauratti just tää, että me ollaan siis ilmeisesti kohtalotovereita. Meillä on molemmilla puukko käynyt pepussa muutama otteeseen. Joo, eikö se ole hirveetä? Siellä on niin paljon hermoja, että kyllä se on kipeä paikka. On. En voi kuvitella, että missään, että lyökää päähän mua, mutta älkää puukottako enää peppua. Mutta nyt on mulla ihan hyvä tilanne. Mä oon ollut nyt 2 vuotta ilman leikkausta. Joo. Et mulla oli sellainen tilanne taas, että tuli niinku vaelluksella semmonen vähän vihaisempi bakteeri pääsi jostain. Mulla hierty persukset, lohkot niin sanotusti hinkkas yhteen. Joo. Ja sieltä pääsi sisään. Ja sit se teki käytävän sinne. Sitä käytävää on pitänyt aina välillä putsata ja hoonata sitten, että se on saatu kondikseen. Joo. Nyt se on ihan ok, mutta en mä vieläkään ihan terve ole siinä. Että. Joo. Mutta eikö tunnu hirveältä? Kyllä. Joo, no toivottavasti sulla on hyvät kipulääkkeet. On. No okei, okay, se auttaa kyllä. Ja tietysti aika auttaa. Joo. Mutta sä pystyt istumaan. Joo. Joo, se on ihan hyvä. Mä joudun käyttää semmoista uimarengasta pitkään aikaa, kun mä istun tuolla. Mitkä asiat sun mielestä täällä on hyvin täällä Suomessa? No se on mun mielestä hyvin, että vielä on kuitenkin jäljellä sellainen
jonkinlainen hyvinvointiyhteiskunta, missä yritetään auttaa heikompia, joo, missä yritetään ajatella, että on tärkeää, että ketä ei jätetä taakse, ketä ei jätetä oma onnensa nojaan, niin kuin monissa muissa maissa tapahtuu. Se on mun mielestä hienoa. Ja mun täytyy sanoa, että kyllä mä ikävöin aina suomalaista ruokaa, vaikka voisi ajatella, että kaikkialla muualla maailmassa on parempaa, mutta kyllä mä ikävöin suomalaista ruokaa reissussa ja suomen kieltä. Mä rakastan suomen kieltä. Suomi on hyvä paikka. Niin on.